huomenta ja tervetuloa seuraavaan mun maideita. Eli nyt me ollaan täällä lentokoneessa ja nyt me lähdetään Kreikkaan. Thank you. No niin, eli kello on siis nyt 7 ja me ollaan täällä lentokoneessa. Joo, eli tommosta. Eli me laskeuduttiin nyt. 45. Joo. Ja mennään varmaan meidän hotellilla. Me ollaan nyt menossa kahvilaan. Ja me ollaan meidän hotellilla. Siis meidän hotellilla on tämmönen kahvila. Niin mennään nyt sitten. Moi! Ja nyt mä oon täällä meidän autolla. Eli juu. Minä on mun ulkoilmavedessä tälleen. Ja sitten mulla on vihreät teetä. Niin vaan nyt varmaan chillaan tässä hetken. Ja mä olin uimassa. Ja nyt me mennään siis syömään lounasta. Eli nyt me mennään rannalle kävelee. Eli siis äsken mä kävin ostaa mut tällaiset pinkit aurinkolasit. Joo. Ja nyt mä oon chillaan täällä parvekkeella. Joo, ja mulla on tässä Pepsiä. Joo. Nää siis fake kutsit, koska nää on niinku legit ainoat hienot aurinkolasit. Niin mä en nyt välitä, että nää on niinku fake kutsit, koska ihan sama. Ei kukaan kuitenkaan luule, että nää on aidot. Joo. Okei, eli mä tulin nyt syöksystä, kun mä olin uimassa. Ja mennään kohta vielä illalliselle. Niin, mä mietin, että pitäisikö mun meikkaa sinne. Mutta mä en kuitenkaan jaksa pestä sitä meikkiä enää pois sen jälkeen. Joten tehdään vaan mun skincare nyt. Ja koska mulla ei oo ollut tänään mitään muuta meikkiä kuin lipsteri, ja se varmaan lähti kun mä olin uimassa, niin mä en nyt käytä, koska mä en edes jaksa käyttää tätä. Eli tänään koska mun botelit tuli meni rikki täällä, siinä on aika hyvin. Toivon, että se mun lempipaletti ei mennä rikki. Mutta ei, koska mä ei käytä tätä. Ja sitten of course mä unohdin mun naamaipset kotiin. Niin tässä on mun toner. Yleensä mä niinku sprayan sitä siihen wipesiin, niin sitten mun naamaan. Mutta mä sprayan tätä mun naamaan. Näin, sitten on serumrasvaa. Siis, niin joo. Niin huomenna tai ylihuomenna, niin tällä hotellilla on semmonen spa. Niin menen sinne pedikyyriin ja manikyyriin. Joo. Ja mä teen ainakin manikyyrin, niinku French tips. Niin aika nyt. Ja sitten täällä on kanssa Ruodoksen pääkaupungissa Sephora. Jes, mun paletti on mennyt rikki. Niin joo. Niin mä käyn kans sitten sinne. Jossain kohtaa. Mut siis joo. Niin mä hotellin lähellä näyttänyt kaikenlaisia paikkoja. Niin se on aika kiva, koska niin mä oon siis oma uima-allas kans. Mut siis siinä on ensin kylmää vettä, koska siis no kaikki näiden altaiden vedet ei niinku näiden altaiden vedet ei ole lämmitettyjä. Niin kuin minkään altaan vedet. Niin voit sisäaltaan, niin on ihan siellä kylmiä. Koska mä rakastan meikkaa mun paletilla. Mutta oikeesti mä vaan niinku liittuu jaksamaan pestä sitä pois. Joten yksi mä liittuisin, koska niin avoin vaan yöksi. Niin joo. Mä otan käsidesi mukaan. Mut siis mä ehkä menin mun äidin kanssa kasvohoitoon.
kun täällä on oikeesti Spatala-hotelli, niin se on ihan sikahalpa. Siis oikeesti legit niin ihan sikahalpa. Ihan niinku, kun yleensä hotelleilla ne spaat on niinku ihan liian hinnoiteltuja. Niin se on oikeesti ihan sikahalpa. Niin se on hyvä juttu. Koska sitten niinku, siis aikuisille French Tips pedikyyri maksaa 45 €. Mut lapsille se on vaan 25 €. Ja sit French Tips ja niinku manikyyri, niin olisiko se ollut niinku 40 yksilöä ja 20 lapsille. Mä en oo ihan varma. Niin, se on ihan se halpa. Nyt pannaan korut ja korvikset. Mulla on siis 5 feikkiä Pandoraa, mitkä mä tein itse. Jossa on näköjään kiinni korvakoruja. Niin musta tuntuu, että ne vaan nää. Koska siis tänään mulla ei oo oikein ollut mitään koruja. Mutta joo, ja sori jos mä päätän liikaa skipatkaa vaan nyt tää kohta. Mä laitan tohon kauan teidän pitää skipata, että te päästetään elätyskohan yli. Joo. Sitten tässä on vielä tää mun vikapandora. Mä löysin siis kirppareita tällaiset ihan sairaan hienot korut. Niin pannaan nää. Tää huulipuna on mun mielestä vähän liianpunainen mulle. Mutta tää on niinku upea huulipuna. Niin siksi mä käytän tätä. Mä nyt esitän mun fake pandora, joka on tommonen. Vähän niinku pinkkiliila sininen. Tää on sitten tämmönen sininen. Tää on mun lemppari ehkä. Sitten tällainen punainen. Oho, tänne on korviskiin tähän keltaiseen. Sitten tämmönen keltainen. Sitten tämmönen siniliila. Niin joo, nyt vaan nää. Ja sit mulla on varmaan valmiita illalliselle. Nyt mä oon illallisella ja mulla on hamppari keranoi. Of course. Jesse Vennaki. Ja nyt kello on siis jo 9. Tai 10 kesää. Mun maidei alkaa tulla tässä. Ja siis tunnaan vaan ulos, koska mun perheestä nukkuu jo.